Moi vaan kaikille, meikäläinen on Master. Saa esitellä itsensä. Joo, niin. Me pelaillaan Masterin kanssa tänään tätä Hunger Gamesia. Mä oon soppa, maaginen, joku sen tyyppinen. Mä muuten vedän sit tota No Armor Challenge, että mä annan kaikki armorit sit sulle ja lähetään sun taakse. Aha, mielenkiintoista. Joo, mä haluan saada ne kaikki achievementit, että mä saan sen hevoskit. Jaa, onko tää servu sellasiakin? Joo. Mä missasin just kivimiekan, mut mä sain kirve, en saanutkaan. Fug. Mun taakse. Juu, mä tuun täältä sun takaa. Mulla on sulle Jep. kengät ja kypärä. Joukku lähtee hittaa jo niin reippaasti. Joku, joo, miekassa. Mä en päässyt sinne, siinä oli joku tyyppi miekalla. Mä tuun vähän kiertäen, mut kyllä mä löyn. Mä oon tässä näin. Varo, se miekkamies on sun takana. Ootko sä missä? Mä oon tässä. Joo, sä menit sinne, se tulee sun perässä. Juu, niin tekee. Koita löytää asetta ja tulla pelastaa mun. Ei kun ase ei lähtenytkään mun perään enää, okei. Kiva. Mä katon tästä jotain taloa, jos... No joo, ei täällä ole mitään. Mä lähdin tänne kylää päin, tän talo tämmönen tori sitten. Mä oon täällä torilla. Yritän suunnistaa itten sinne vielä. Nyt tuolla joku jätkä. Nyt ärsyttää, kun missasin sen kivikirveen siitä chestistä. Se kävi sama ihan mullakin. No joo, mä löysin jo uuden. No joo. Good job. Se näinkin. Sun pitää sit aika lailla kaikki tankata meidän damagea ja juosta kaikki fighteihin ensimmäisenä, koska mulla mä en tosiaan voi pistää mitään armoria päällä. Joo. Mä oon nyt tässä keskellä tätä kylää täällä torilla. Mä näen sut. Mahtavaa. Mä yritän suunnistaa sinne päin. Oikealle. Joo, tää. Mulla on sulle tommonen. Asetta Oho. Ei ole. No johan. On mulle housutkin vielä, tommoset. Oho, ihan viimeisen päin. No, nyt on pakko kyllä liikkua sit yhdessä, koska... Nyt pitää löytää sulle ase. Jep. Sä vaihdoit tosiaan toi keippis niinku. Joo. Niinku totesitkin, ei oo enää se Optifine sama vaan nyt tossa. Finally. Ei takaa tulee, takaa! Nyt ollaan muuten kuseessa. Koira, se kuoli! Tostas, mä voin oikeastaan ottaa ton paremman miekan, koska mä oon kumminkin se meidän ilma armoreet oleva. Jep. Tarvitsee tätä... ruokaa. On mulla tarpeeksi, en tarvitse. Onko sulla keppiä yhtä kappaletta? Ei mitään oo. Mulla on tää ainoastaan. Okei. Okay. No sano, jos löydät jostain keppiä. Mulla mennään 2 iron baaria, niin mä saan sitten ironisen miekan, jos semmonen löydetään. Joo. Sieltä kun ultra rankkinen huutelee. Tulkaa spawnille. Kuulostaa ilmiseltä kuolemalta, mutta... Tää on baitti. Lura. Tossa. Mä löysin, Älä. Täällä oli kuollut mies. Niin on. Kyllä I see dead people. Onks sun ruokaa? On vähäsen. Tuosta saat. Hyvä, koska muuten tää ruokataso. Joo. Hyvä, nyt sä ajattelikin takaisin. Pystytkö tätä viittiä hakkaamaan? Ei mun mielestä täällä. Ja noi jo, mä kerran jäin tommoseen, mä en tiedä, että onko se toi pelto, mutta mä jäin jumiin tonne sisälle. Siellä olisi chesti, mutta mennään tapaan tää tyyppi. Joo. Se lähtee karkuun. Come back here! 98 Jonne PVP. Tää on mielenkiintoista, kun porukka kysytään jotain hardcore haasteesta. Mä voitan tän ilman armoreita yksin. Okei. Okay. En mä se ehtinyt hittaamaan tähän mitään, kun se on 15. Tuolla on tyyppi. Me ota tosta tommoset paremmat kamat ja käydään tappaas. Täällä on 2 tyyppiä. Toisella on tosi huonoa kamaa. Joo. Eli se ei tuu selviämään kauan. Jaa, mä sain jos jonkun assistin tai jotain. En mä tiedä, onks sul... Ei se palkita mitenkään, jos sä saat assistin. Lähetään vaan jatkaa matkaa. Joo. Sano, jos näet beaconia jossain. Joo. Koita parhaani mukaan skannailla taivasta. Puoliks vaan läpäl mensin, kun ennen sä teettinyt paljon hittaamaan niihin, kun ne oli jo niinku... Sillä toisella oli ilmeisesti lovit, ne oli tainnut tapella just ennen, koska mä tuuhittasin sen ilman armoreita olevan. Taisi näköjään olla aika. Se on, no joo, mä näen, se on ihan toisella puolella se supludroppi, ei mä ehditä sinne millään. No joo, se on. Lähetään vaan spawnille päin pyöriskelemään. Jos mä vihdoin saisin tämän haasteen, tää näyttää jo ihan hyvältä. Tää näyttää aikaa lupaavalta. Siis onko tää joku sen tän Mindplexin oma achievementti? Juu, vai onko tää? On. Niitä on 5 sitten, tää on nyt mun 3. Mä tarvitsen Necromancerkin, että mä voin tehdä sen viimeiset 2 tai ainakin toisen. Ja niin,
Mut sit saa sen hevoskitin, niitä tosi harvalla näkee, mut sit saa niinku hevosen, millä pystyy ratsastamaan täällä. Semi OP kumminkin, kun pääsee nopeasti liikkeellekin vielä sen kanssa. Nimenomaan, sen takia mä sen haluankin. Saatiin nopeasti päästyä paikkoihin ja niissä karkuun. Mulla on vene, hei, voiko sä vartioida? Mä otan nopein itselleni tikkuja, tuolla sisällä on crafting table tuolla. Joo. Heti kun mä saan tän rikki, tän vene. Noin. Sitten tsekkaatko mun selkää. Sitten mä tässä just pyöriskellä ympäri, ettei täältä tulisi ketään. Noniin. Ylimääräistä edelmaa. Iron miekka. Mahtavaa. Ja 6 arrovia, niin pystyy pitämään vähän etäisyyttäkin. Noni. Toisin tää on lollissa tottunut pelaa ADC:tä, niin tänne. Kyllä se täälläkin sujuu sitten ilman tää ongelma. Kato paljon enää, kuinka vähän pelaajia enää jäljellä. Älä. Tää menee oikeesti hyvin. Meidän ei ihan hirveästi kannata minnekään lähteä. Jep. 2 suomalaisetkin näyttäisi olemme tuolla listassa. Ellen ihan väärin sanoisi. Muuten hei, mulla on tää miekka sulle nyt, jos tarvitsen. No joo, toi voi olla kivempi. Armori mulla ei valitettavasti enempää ole. Joo. Tai ainakaan parempaa on mun nahka. Siellä kästäillään jotain. Kumpa tänne nyt tulisi joku? Lähdetään vähän kattoon tästä ympäristöä. Joo. Mut koska chestitrefilla ihan minuutin päässä, niin ei minnekään ihan kauaksi lähdetään. Ei näy. No, ehkä me vaan jäädään tänne näin. Joo, näköjään. Se on 45 sekka. Jep. Olisiko mulla onkea? Ei, no harmi. Silläkin se olisi hyvä kans, että pystyy pitämään vähän sitä etäisyyttä. Toi on totta, mut hei nää refillaa kohta, niin sieltä voi tulla bossipro. Mut tietty ne ei oo mitään kova tasosta uuttia. Ei enää, koska nää käyttäytyy... Tää on vähän huono, että nää refillaksen jälkeen käyttäytyy ihan kuin normit chestit. Eikä niinku spawnit chestejä, mutta ainakin täällä on eniten näitä ylivoimaisesti. Niin... Se on totta. Sama supludropit refillaa normit chesteinä, niin nekin on aika turhat. Ei sillä ole mitään arvoa oikeastaan silloin enää. Nää. Ainakaan lähtee erityiseen hakemaan niitä. Just mä voin suojaa, sä voit katsoa. Mulla on kumminkin aika lailla, ellei timanttimiekkaa löydä, niin mulla on parhaat kamat, mitä mä voin ottaa. Joo. Siis tämähän nyt ihan täyttä kuraa. Goldmiakan sais täältä, mutta oliko tuolla tikkuin? Siellä oli vene. Niin, mutta hei, ota kaikki goldit, mitä löydät, jos mä saatais mulla vaikka kultainen omena. Jodi? Mulla on 1, että 7 tarvittaisi. Joo. No niin, en mä pysty ottaa tätä throwingilta TNT, koska eipä mulla sitä kittiä ole. No 4 saatiin. Jos sä haluat heittää ne mulle, jos me saadaan tapettua tästä niillaan. Niin. Sä kumminkin sulla on armoria, niin se et niin joo paljon siltä tee. 2 vielä. Subludroppia, joka... Jos ei me nähdä sitä tuolla. Noniin, eli perutaan puheet. Me nähdään sieltä, me mennään sinne. Paitsi, että kuinka lähellä ne reunat on. Vai tuleeko niitä reunoja edes enää ennen? Hei, tässä on tyyppi. Ootko sä missä? Jep. Ei, sä kuolit! Oh nyy god! Nyy! Mä niinku... mä koitan tän nytten... Toivottavasti voittaa, tässä on 2 tyyppiä vielä jäljellä. Mä olin ihan varma, että sä saisit sen niinku silleen, että mun ei tarvitse. Sä sait niin hyvää komboa siellä ja se otti niin paljon damagea. Mä ajattelin, että mun on turha lähteä riskeeraamaan. Näköjään mutta... ei. Sitten mä tulin liian myöhässä. Kyllä se raja tulee vieläkin. Joo, aivan se ei vaan näkynyt kauempaa. Niin kauan kun tota ei oo kukaan menossa hakemaan, niin ei mäkään. Siellä on kumminkin vaan armoria, niin... Joo. Aika turha. No joo. Katso, tuo tyyppejä. Tulee tyyppejä 2. Mistä? Onks ne tiimi? Noo, jaa. Joo. Sepä kiva. Se on muuten tosi kiva näin ilman armoreita. Armori päällä vaan. Ne tulee. Sä muuten lähtee kiertämään. No joo, tää deathmatch alkaa ihan just. Joo, näköjään. Spekkaan ne täältä yläilmaista tätä. Tälleen kameramoodi päällä oikein. No oikeas nää nyt oikeasti olla näin. Toi toinen ei ottanut. Noniin, no nää on sentään ihan kivoja kavereita. Noni. Respektiä näille. Vähän sentään reilumpia.
Oho. Täydellinen kompo. Sinne mi toinen. Ei! Ei! 2v1 koitu mun kootaloksi. Melkein. No, mä vielä joskus onnistun saamaan sen. Kyllä vielä joku päivä. Mut respektit siitä, että ne sentään edes otti armorit pois. Se olisi ollut ihan S-reippi, jos ne ei olisi ottanut. Arvostukset hei. Siitä, niin jo. Hei, kiitos kaikille katsojille. Jos tykkäsitte videosta, niin muistakaa tykätä videosta ja tilata kummankin kanavat. Sopan videon deski löytyy tuolta. Sopan videon deski. Sopan kanavalle löytyy deskistä linkki. Sieltä voi käydä tsiigailemassa, jos semmonen kiinnostaa. Kuin myös. Eiköhän tää ollut tällä kertaa tässä. Eiköhän, nähdään myöhemmin. Se olisi moi moi. Moi. Moi.